tunnin pännit vaan. Ne on ollut tunnin pännit ollut. Vittu kun käsi vaan. Vittu käsi. Vittu. Oi. Oli ihan aloituspäivä. No en tiedä mitä on rapulla vittu. Mitä se Ari lähti kohta ehtimään. Mutta hyvä oli. Hyvä oli noin. Ei vittu. Niinkö minä perkele menin eilen sitä leiripuon kanssa touhuamaan. Niinhän minä vittu menin. Tai no, eihän se nyt periaatteessa homostelua oo, että minähän on Minähän on tässä tällä hetkellä biseksuaali. On leiripuon kanssa ollut ja sitten on ollut huoran kanssa niin miestä ja naista, niin minähän on niinku biseksuaali. Hyvää huomenta Suomi. Check this out. Check this out, Finland! Oli muuten hyvä akka. Sitten se sanoi, että kumi pitää olla. Niin minä poistin sen kumin. Se takkoon rupesin nussimaan, niin mä otin kumin pois. Mä otin kumin pois, kun minä takkoon päin nussin. No. Sattuuhan näitä. 2, small. 2. Would you like to cooking? Ring. Beer. Ice beer. Would you like to cooking? Medium or Joo, medium. Medium. Tämä on tätä leopearia. Tätä en ole vielä maistanut. Tämä pitäisi olla hyvä. Nyt ei oo panoa hommiin Cooper-kunto, että kyllä se meinas hapettoa eilen kun rummutin takkopa, niin pelillä meinas vähän hapettoa itse. Hello, Gaylord. Kaikki supatonit tulloo tästä lähti ulkomailta. Ei tule yhtä supatonia Suomesta. Hyvän näköiset annot. Ne vettää, mutta ne ladyboyt, niin mulla kun oli se ladyboy. Sehän oli alastikkansa se ladyboy siinä. Ja ne vettää sitten, kato vitun tiukat sukkahousut. Sitten laittaa joku muu siihen, kato, niin ne laittaa sillä, että pienepään niin ei munat pullota. Se hinkkas minua vasta hinkkas itse, se munat tuntui saatana, niin nuoli se akan kanssa, se oli minun pielä tuossa, niin vittu munat tuntui saatana. Nuoli sen kanssa siinä, niin vittu munat tuntui saatana, että ei jumalauta, missä, where I am? Mä katsellaan kaikki mahdollista. Nyt ostat sitten Ari ensimmäistä kertaa, niin minä haluan, että nyt ostat tupakkia tuossa. Kun sulla ei ole ikinä tupakkia, kun nyt sulla on rahaa, niin nyt vittu ostat sitä tupakkia. No sweet, it's so warm. Terve. Terve! Mitä kuuluu? Mitä? Do you speak Finnish? Terve. Terve. Ei mitä kuuluu? Minä, hyvä puku. Hyvä puku. Pukupaita. It's so warm. Nyt on kunnon paita. Kato tätä paljonko se puku maksaa sitten kato. And model you see? 45. 50. 21. 1 minute. Munan mitta. Minähän on saman mittainen aina, että sen saa katsoa sopivan, kun vetää se päälle. Minä on saman mittainen. Aina. Sano 7, tingi 7 saa. 7. Sinso. Tingi se siihen, sano se perään. Ei tää Suomessa, kun ei se... How much? No, this 100 baht. 350, 250. Yes. He give me 100 baht. Thank you very much. Thank you. Pitäähän yrittäjiä pitää tukea. Mitä ne ihmiset olissoo siinä? Mitä vittua se kellekään kuuluu, mihinkä minä rahani laitan? Ja rahaahan ei lopu, että sit kun 78 000 on tärvätty, niin nostetaan toiset 78 000. Nää yksinkertaista se on. Siinä Ari outfit. Mutta eikä teillä pitää, eikä siellä luulisi, että teillä apteekissa oikeita Viagralla. Onko ne sinisiä? No annapa yksi sininen tänne mulla kuvaan. No olihan sulla näitä saa. Ensimmäinen vodkapaakku. Toinen jo on valmiin.
Kellokaappi. Katsotaan. Sieltä tuli toinen. Is this Omega? Omega, yes. Omega amigo. What is the price? Huh? What is the price for Omega? 6005. Ei saa, onpa kallis. Number one. Number one. Heavy, heavy. Sao đấy bảo? Năm bản à? Hả? Năm bản à? Trừ. Niin on Rolexi. 500. 500. Đi vâng liền đi. Yes. 500. Yeah. 200. No, Yes. no, Yes. no. Kohta meidän kurkipat mulla piähän tota ukkoa. Mikäs vittu se tämä? Carrera. Carrera. 100. 100. Suuttuko se? Kellot jättää tänne. Ei se halunnut ennen kaappoja tähän. Missähän teillä on rantapa? Ei teillä vittu näe mitään baari. Do you know it's the bar here? Hả? Bar. Where I can drink. Đính. Is they here in Strand? Ah. Tuolla. Where you from? Finland. Finland. Yes. Okay. Helsinki. Kiuruvesi. Tampere. Tampere. We are from Iisalmi. Where? Iisalmi Kiuruvesi. Tampere. Yes. How much? Halpa hinta. Halpa hinta. Tampere. Tampere. 1650 on aika kallis. Puu. Halpa hinta. Puu teak. Halpa hinta. Tiikki. Yes. Halpa hinta. 100. 100 baht. 200. Good price. Puu. Good price. Teak. Halpa hinta. Yer teak. Halpa hinta. 300. Halpa hinta. 1500. Pienempi putla. How much the small? 1000. No. 200. Yes, 200. It's good money. Good money. Nyt se tonnilla lähti kumpikin nyt. Pikku putha ja iso putha. What is this? Nolasu. Norsu. Nolasu. Norsu. Nolasu. Halpa hinta. Halapa hinta on tuossa Norsu. Tampere. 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 Tampereen halapa hinta Norsu. Mm. Tuoksukynttilä. Romantic candle. 850. Too much. Halpa hinta. Vaikka.รับเงินก่อนเดี๋ยว Kolme, nyt sapi 3 norsua tonnilla. Niin. 3 tämmöistä norsua lähti nyt tonnilla. Niin. Nyt on tuliaista. No ei niitä vittukaan kestä. Pitää olla kohtelias kuitenkin, kato niin. Ne tekee kuitenkin leipänsä etten tämmöstä niin. Ei se mitään kusetusta. Vähän mukavia matkamuistoja. Ihmiset vinkuu, kun me ostettaan 10 tavaraa. Tää tuikkukynttilä. Tää vittuun köyhiä sillä vinkkuu. Nyt tuli aurinkolasi-kaappi. No tässä kato ihan hyvin on lasi. Ei, no. Nyt nää lasikaapilla. Häh? No tässä on nyt kato aurinkolasi. Ehkä nyt aurinkolasia vittu, kun nää on kato vahvuuksilla nämä. Nämä vahvuuksilla. Sano sille, että Yeah, I see you look check. näkyy tuo vyrkkä hopenevan Jätkä poltti 5 tonnia melkein, niin eihän tässä Pahan matka. Eihän niitä ollut kuin 3. 5 tonnia olisi. Minä annan sulle 2, eilen annoin 3 tonnia, tänä aamuna annoin 2 tonnia lisää, niin sulla on 5 tonnia, kun me lähdettiin tänne kylille kävelemään. Elävi. No oli. Minä vaatteetkin tosi. Niin. Nyt minä joudun nyt seksivarkosta luopumaan. Voi vittu, Valitettavasti. Tässä on tämmönen baari. Tämmönen aatobaari on tässä. Volkkaribaari. Se oli Soi Kutoselta löytyi se akka. Mikähän se oli? Minä en tiedä mikä baari. Soi Kutoselta se löytyi. Ari ei oo mitään. Ari on hotellissa runkkaamassa. Suihkussa oli käynyt ja runkannut. Vittu, mullahan kävi baarimestari. Minä kävin suihkussa ja nussi akku. Etkä tiedä. Mitä? Se baarimestari kävi minulla. Niin mitä se siellä teki? No miten sulla on rahat sitten aamulla jäljellä? Mullako? Niin ilmonenko se oli? Eihän sulla ollut eilen rahaa. Sillähän mulla oli kiire. Epe. Eihän sulla ollut rahaa. Sinähän annoit mulle. Niin, mutta sulla oli aamulla rahat jäljellä.
Ei ollut kaikki. Sinä sanoit, että pitää sanoa enempi olla. Ja paljon se maksaa sitten se huone? Mitä? Paljon se maksaa? 400. Ai patia. Niin. Haista vittu. 400 patilla sä et kuule niin huorelta saa kuin lämmintä kättä. 400 mukaan saanut vittu baari, mikä on ensinnäkin ne ei tule perässä hotellille kyllä ne akat. 400 patilla niin tuli sinulle. Haista vittu. Mitä vittuja nyt? Seinä ryy. Tuossa on ryijymyyjiä siellä saatana. Varmaan levinnyt patteilla sana, että nämä kaksi jätkää ostaa kaikkea paskaa, niin vittu siksi nämä kaikki myyjät on meidän kimpussa. Ei vittu. Hei! High five! Ai miten minä vetelin viime yönä? No tää ei ihan normaali, minähän olin tässä ensin niin normaali. Vetelin niin takkoa vähän.